niin, ja nyt kun meillä sitten estyi tämä Doom Eternal runi, niin meillä on Lead ja Noob pelaamassa sitten Celestian Reissin tähän väliin. Minä hyppään tuonne sohvalle hetkeksi aikaa heidän kanssa vielä ja päätuottajan kanssa tsempaloimaan tästä. Mutta pitemmittä puheitta, niin päästetään tästä pojat pelaamaan. Joo, pitäisiköhän me ottaa kelloja tähän niin silleen jossain vaiheessa. Varmaan kannattaa laittaa kellot käyntiin siitä, kun mä aloitan ton kutskenen, niin se on varmaan sellainen parasta. Joo. Täällä on tosiaan Leetti ja Noobi Aigis pelaamassa. Pitäisikö sun vaihtaa toi nimi? Sä oot väärä, sä oot se Noob nyt. No, okei. Näytetään nyt niin. Mitä? Sä oot stompannut sen Leetti. No, pitääkö munkin vaihtaa nimi tänne? Ei, sä oot nyt se. Joo, tämähän se olisi. Oot sä se. Noniin, joo. Elikkä mä aloin tuossa beginnin, se ei vielä aloita kelloa, mä skippaan kutskenen, niin se lähtee kello siitä liikenteeseen. Joo. Okei. No, elikkä. Mä ajattelin, että jos lyhyesti selittäis, mitä joo, tässä tapahtuu. Joo, eihän tässä mitään kirjoittaa. Selitähän vaan. Joo, tässä on nyt semmonen keissi, että mulla on valmis save-faili tässä. Ja kun Drausehan on kokenut noob gamer, niin se tulee todennäköisesti menemään näitä leveleitä huomattavasti nopeammin kuin minä. Niin sit mä voin tän save-failin turvin aina hypätä seuraavaan leveliin silloin kun tarttee. Kyllä, eli siinä vaiheessa kun minä saan kentän valmiiksi, niin Stompa pääsee siirtymään seuraavaan kenttään. Niin saadaan vähän perspektiiviäkin tässä samalla sitten näytettyä. Tarkoitus on näyttää millä lailla semmonen enempi harjoiteltu runi eroaa vähemmän harjoitellusta runista. Ja onko ajanottaja valmiina siellä? Näyttäisi olevan. Noniin, laskeeko mä slotti meille aikaa vaikka? 3, 2, 1, go! Let's go! Vanha kunno. Vaan. Joo, tässä on ekana sellainen juttu, että kuten tietää vauhtijuoksemisesta, niin juokseminen on hitaan tapa liikkua, niin koetetaan välttää sitä mahdollisimman paljon. Ja sitten tulee kutskene, niin siis vaataan se. Ja käveleminen on edelleenkin. Käveleminen juokseminen on hidasta, niin hypitään sen sijaan. Ja sieltä olisi tullut korppi. Joo, no niin, ja sitten päästään seuraavaan kenttään. Tässäkin jo huomataan, että tuolla pikkuloikkaamisella säästää yllättävän paljon aikaa. No niin, eka kerta päästään dashaamaan. Tää dash on tärkeä ominaisuus koko pelissä. Sitä kertaan koko ajan. Ainakin niinkö 5 sekuntia oli jo tossa jäljessä. No niin, taas synkassa pojat. No? En tiedä, että tuo vissiin meni vähän nopeampaa, kun on valmis save-faili tai jotain. Kuvikoja. Mutta tästä nyt näkee niin aika helposti, että miten minkälaisella strateilla pääsee. Ei ole ihan hallussa nämä. Tässä ekassa kentässä... Mitä? Oi, mäkin on. Nyt on kyllä ihan kamalaa. Perusstrateja, mitä käytetään, justiin sitä, että koitetaan piettää momentumia, kun siirrytään. No, ei, se on demoreshia. Sitten on näitä supereita ja hypereita ja... Supereita, hypereita ja ultimia. Supereita ja extended hypereita ja... No, ei kyllä ole yhtään halussa tämä. Oh. Hirviä määrä. Holy fuck. Siellä onpa melkein eilen, mutta ei, ei aivan. Kuinka malli. Joo, siis mä oon ite kasuaalisti pelannut tän läpi. Ja itse asiassa pelasin syksyllä vähän... miten nyt sanoisin... Vähän silleen erikoisesti tän läpi, elikkä striimissä pelasin kitaraohjaimella tän. Se ei todellakaan ollut speedrun, oli tuskaa. Chatti tuolla sanoo, että saa vapauttaa toisissa kastelukkaan. Tähän mä oikein teen tässä. Laittama. Nyt ei kyllä oikein. Tähän mä otan mieluummin ton keksin tähän mun lähelle. Muistatko miten tää tehtiin? Tää temppilössä. Mä vaan tähän viereen. Oh. Mä ei hyvin tätä kastelua. Mennään. Meillä on osa elämä kasuaalisti. Ja niin, mieto täällä ihan hetken vaan. Mie lähden kohta häirittämästi. Let's go. Mutta se voi laittaa sohvan mikkiä, voisi laittaa isommalle. Jos vaan se laittiin. Okei. Temppu. Huijauskodit päälle, kun elka tuolla. Jaa, siinä on joka kenttä. Mä tässä koitan samalla. Siinä oli. Joo, siinä oli eka kenttä. Ei, en mä loppujen lopuksi hirveen kaukana. Siinä oli vielä selvä vähän ruostetta. Ymmärrän. Oho! Se ehkä. Ups. Laitoin retryn. Seuraava kenttä. Ei oo pahasti jäljissä.
Ei ole pahasti. Ei se vielä tässä vaiheessa näy. Stompa huijasa. Joo, slotti tota... Mä kärähin. Siis mä kokeilin, että mulla tää peli pyörii ja kaikki on ok. Niin tuossa harjoitushuoneessa, niin mähän sitten jäin vähän koukkuun ja aloin siinä reinaamaan näitä huoneita. Ja kai se oli vähän niinku idea tässä, että näitä ei reinattaisi, mutta kyllä mä väitän, että ei se reini paljon tehnyt. Korkeintaan mä osaan jonkun verran navigoida täällä paremmin nyt joissakin leveleissä, mutta slotti tuli keskeyttää mun harjoituksen, niin katsotaan, miten se loppupää sitten menee. En siitä välttämättä muista niin paljon. Tämä ei vaan ohi. Mutta joo, ei vielä... Sano tosiaan, Drause, aina kun vaihdat leveliä, niin mä vaihdan kanssa. Joo. Hirveesti puhua täällä pelaajien äänellä. Kuuluuko tästä mitään? Strattiasta. Se on toki, jos slotti puhuu niin tuota hempeällä äänellä, sillä on niin semmonen suloinen, pehmeä... Olisiko ollut? Puheääni, niin sehän sitten vaikuttaa heti. Joo, mä koitin päästä liikaa kainalta. Se on kans mahdollista. Jos sä puhut oikein hempeästi, niin sä voit tulla mun kainalta. Mä oon tähän, mä oon ihan täysin, mitä sä tehtiin. Keksi ASMR. Sitä paitsi, no haluais nuo pojat mut tänne puhumaan, mutta mä ite vaan. Ja, juu, saaspa. Calculated. Jos korjaat sen Drausen, noobin pelifiidin, niin se olis kuullut. Mulla vähän menee ohi, että mitä tuo keksi tuossa takana sanoo, mutta se varmaan kysyy, että... Joo, ja pelaajilla menee aika paljon ohi sitä, mitä sä teet siellä, kun ne ei näe. Ei kun siis streamin katsoja. Pysy katsoa tuossa ruudusta. No niin, nyt me. Otetaan vaikka. Ja siinä ollaan netistä koko kenttä läpi. Ja tässä tosiaan, pelissähän tehdään tämmösiä dasheja ja liikutaan eteenpäin. Koitetaan kivetä vuorot, koska vuoren kiipeinen on kivaa. Hyvä harrastus. Sitten mennään vielä notskille. Huomaa, että herättiin ja täällä onkin. Tähti taivasta kivasti ja... Miten tämä venttii? Näin. Ainakin. Tosiaan pystyy tommosia letkikrepejä tekemään aina välillä. Niin niillä saapi pikkusen ekstra boostia, mutta mä en oo ihan niitä silleen kauhean tarvitsi hionun. Niin... Hallus. Ja seuraava kenttä. Okei, seuraava kenttä. Hyvä. Se meni hyvin. Tässä alkaa ehkä näkymään sitä eroa. Tuo eka leveli oli vähän läpsyttely, mutta... Kumpi nää? Joo, meikäläinen katos näkyviin. Siistiä. Nyt näin taas. Mä otin pikkuvaraas lähden tähän. Onpa sä... taas! Etköhän sä kiinni saa. Sama peissi. Mitä tasaa samaan aikaan avaimet niinku? Melkein. Tehän tää meni. On chillisti. Chillisti. Heitä vähän yks mansikka. Everything went better than expected. Sieltä avain. Tästä kentästä sen verran voisi sanoa, että tää on hyvin niin kuin syklipainotteinen. Tuolla näkyy noita pölypalloja ja joka ikisessä näissä screenissä niin se on aloitussykli ja sitten on resettisykli. Ja molemmille on omat strategiat ja omat reitit ja vähän omat boostit, mitä niihin käytetään. Ja se on vähän... Se oli lähellä. Niin kuin, jos ei mene ihan World Record Paceille, niin vähän semmonen runna ja omaa... Niinku... favoritti, millä tässä sitten voi mennä. Ja noissa on aika paljon semmosia, että opetellaan tietty sykli. Niin esim. Tuossa odotetaan, että avain käyty ja lähdetään liikkeelle. Tää on tämmönen sotkuhuone. Täällä on ihan hyvä sotku. Sitä lähdetään siivoamaan, koska... Oon mä menossa oikeeseen suuntaan, on kai. Oot siis tompa. Hyvä. Noniin, sitten lähdetään sivuun. Tämä on ollut mun lempäribiisi tässä pelissä. Joo, tosiaan Stomba on tässä niin kuin alkuvaiheessa, se on menossa tuonne paikkaan justiin tuohon sotkuhuoneeseen, missä Rause oli äsken.
siinä tuota, sotkuhuoneessa, niin sun pitää löytää kolme eri tämmöistä reittiä, josta sä löydät sitten tämmöisiä pyykkitupia. Ja sit sä sanot, että mitkä sotkut menee minnekin. Ja sitten ne kerätään maagisesti pois sieltä. Ja kun sotkut lähtee, niin sieltä paljastuu avain ja sillä päästään sitten tuota, tämän hotellin omistajan sinulle lupaamaan penthousein vippitilaan. Ei. Sitten tuota, okei, kyllä mä pääsen. Madeellinen pään sisällä asuva niin sanottu kakapyly Badelin sanoo, että tää hotelliomistaja on ihan tyhäm, painotaan pois. Ja sitten hotelliomistaja on siitä hyvin sutullinen ja lähtee Madelinin perään. Eikö se ole jotenkin näin? Jotenkin näin. Jotenkin näin se tarinallisesti menee. Niin olisi, kun mä saan huoneeseen, niin kuoli sen takia. Niin. Mä luulin, että mä olin kutskeneessa ja mä painoin retryä tälle huoneelle. Mutta sehän pitää aktivoida tuo kutskene, niin mennäpä uudestaan. Mä ainakin tiedän, missä se on täällä. Mä noin tässä taas sykli, niin mennään chillistä. Noin, nyt mä voin skipata. Yes. Se on aika paha, kun vahingossa luulee, että olen kutskeneessa ja sitten resettää, ja sitten voi menettää pahimmillaan triun minuutinkin. Joo, tuokin oli aika iso huone kuitenkin tuo, just tuo pyykki, pyykkitupaa tuossa. Niin. No niin, Rause pääsi tässä nyt tuosta siivoushommasta tänne pyykkikuiluun, hissikuiluun. Mitä mä? Ja tästä sitten tulee nousu tonne vippihuoneeseen ja tässä on niinku normaalissa pelissä semmonen, että sinne vippihuoneeseen on tämmönen erillinen kiertoreitti. Se laitetaan se tuota helporeitti sinne säppiin. Ja sitten siellä tuota kiertoreitistä niin haetaan avain, jolla sitten voidaan aukaista semmonen sivuovi ja päästään sinne. Mutta se ongelmakohta tässä näin, niin se pystytään välttämään parin pikselin tähätyllä hypyllä ja päästään tuosta tommosesta pikselin korkuisesta raosta läpi. Niin skipaattiin sitten koko semmonen, mitä siinä menisi puolitoista minuuttia. Ja eka boss fight. Kyseen hakkee. Ja tässä sitten resortinomistaja lähti rauselineen perään ja no, Drauselinen ja Stombalinen muuten. Mitä? Että Drauselinen ja Stombalinen olisi ollut hyvät nimet. Mä en nyt saa hyperdashia jostain syystä. Tai siis extendia. Pitää ottaa tässä chillistä tämä. No niin. Se pitää ottaa vähän aikaa maassa, että saapi tuo dashin takaisin. Siellä chatista tuli kommentti, että ekalla demo kreikeä semmoinen, mutta tuota, demo dashihän on tehty tähän peliin semmonen ihana helpotus, että se on ihan bindattava nappi se crouch dash. Sitä ei tarvi enää osata tehdä inputtina oikein. Se helpottaa ja saa tuon tempun niin miljoona kertaa konsistentammaksi. Juu. Ei edes lähellä. Ei, mitä mä teen? Tästä kuulemma syksyä vähän helpompi. Sano minä. Okei. Okay. Yes. Tää on ehkä yksi mun inhokkikentistä tää toinen. Sama. Tossa aina ajattelin, että ei vielä ihan loppuun asti olla tuolla dashissa, mutta kyllä se vaan pitää olla loppuun. Tää resortti on tarinallisesti varmaan mun lempparikenttä, mutta tää on runnaamiseen aivan hirveä. Joo. No lihapulla syklit just ton. Noin. Ja kenttä läpi. Okei, kenttä läpi. Hyvä. Hyvä me. Let's go. Niin tää oli kouprunni. Let's go. Sitten tuossa resortin lopussa päästään karkuun tuolta. Mä lähden taas. Resortin omistajalta ja sitten päästäänkin tämmöiseen pieneen tuulitunneliin ja tästä mä en tykkää. Mä vihaan tätä kenttää itse ihan hirveä. Joo, tässä on niinku, yhdistetään kaikki pahimmat mekaniikka, joku pelissä löytyy. Yhdistetään samaan kenttään. No, eipähän tori muussa kentässä kärsiä niin paljon.
tuuli ja semmoset pallurat, jotka on vähän niinku ylimääräinen dashi, mut ei kuitenkaan ihan. Kyllä, ilmaisia dashia, jotka tappaa sinne osuus. Mä nyt yritän tehdä niitä, just niitä hyperdässejä, mitä näitä on. Aha. Siinä mennyt ihan lappi. Ennen minä niitä osaan. Tässä tähän demodashi, niin päästään tuosta välistä. Tuossa tehtiin tarkoitettu, kalkuloitu kuolema. No, ei osu. Sitten tässä tähän piikkihyppyjä pari kappaletta. Tehtiinköhän tässä? Sitten tehtiin jotain hyppyjä. Joo, oli tää NS piikkihyppyjä. Joo, siitä noin. Joo, siinä tehtiin tommonen spike jump, joka tehdään siellä resortissakin jo kerran. Tuossa tehtiin toisen kerran. Eli noista reunoista, mistä lähtee noita piikkejä törröttämään, niin siellä on semmonen, onko se... No, urako. Onko se pikseli vai kaksi? Ei mitään muistakin vaan. Tässä piti tehdä jotakin. Jossa tuota, sä pystyt käytännössä Madelin huomaa, että se nojaa seinään, ja vaikka siinä on piikkejä, niin niissä piikeissä ei ole vielä sitä hitboxia, niin sä pystyt tekemään wall jumpin sieltä niinku piikkireunan alapuolelta. Nice. Temppeli on vielä ihan siedettävä. Tälleen sen voi mennä, jos ei osaa piikkiä. Tai se mennään kasuaalisti. Tää on kyllä ihan superhias, kun ei jossain sitä piikkiä. Tuo, mutta... No, meni väärältä puolelta. No, ei saa. Tuossa tehdään tommosia reverse hyperdasheja. Mitähän tästä? Joo, tästä niin näin. Hiljalla aikaa palautua, että mitä se piti tehdä. No, puolen vuoteen pelaan. Joo, eli tää termi reverse hyperdash, mitä Roosa tässä nyt käytti, niin sehän tulee siis siitä, että me dashataan yhteen suuntaan ja kesken sen dashin hypätään vastakkaiseen suuntaan. Ja sitten superin ja hyperin ero on se, että superi tehdään niin suoraan sivulle päin ja hyperi tehdään alaviistoon. Missä alaviistoon? Ootakka mä ei ajata kohta. Hyperi on... Hyperi on sitä, että sä dashaat niinku alaviistoon maata päin ja siinä liuun aikana sitten hyppäät. Hyperit on niitä, että sä tavallaan... Sä oot tavallaan maassa silloin. Kai. En mä oo ihan varma näistä termeistä, mulla menee itselläkin aina sekas. En mä tiedä mitä mä tein, mä vaan teen sen. Joo. Elikkä hyperdash on se, että ollaan maassa, dashataan alaviistoon siihen suuntaan, mihin halutaan mennä. Ja sitten hypätään kesken sen ajan. Ja sitten jos sen ajoittaa oikein, niin siitä pystyy tekemään niin sanotun extended hyperdashin, joka antaa sun dashata vielä sen hypyn jälkeen. Et oo tosissas. Että se ei oo käyttänyt sun dashia, kun sä hyppäät pikkusen niinku... Kun se ajoittaa sen hypyn oikein, niin se peli rekisteröi, että sä oot maassa sen dashin jälkeen, jolloin sä saat sun dashin takaisin, mutta sulla on vielä se momentumi sitä dashista, jolloin se sun hyppy lähtee pitkäksi. Sitten kun meillä vaihtuu tuuli eteenpäin, Runtu kysyy, että milloin mennään yhdessä yläviistoon, niin sitten kun meillä vaihtuu Rausella tuulen suunta eteenpäin, niin sitten tulee vähän ajan päästä sitten tämä legendaarinen yhdessä yläviistoon kohta. Tuo munkin ohki kohta. Nyt ei oo enää lumipalloja hetkeä. Eli noin puolen tuntia. Hei, mä yritin vähän oikeasti. Tänä hissi saa panikin kohta, että pois. Älä viiti viimeisiä. Seuraava kenttä. Joo, let's tässä go. Tämän kentän lopussa, Golden Ritken lopussa, niin mennään tommoseen hissiin ja sitten sinne tulee cutscene, joka opettaa meille aika hyvää, että jos ahistaa, niin hengittäminen on tärkeää, mutta silloin kun speedrunnataan, niin voidaan unohtaa hengittäminen kokonaan. Joo, en oo hengittänyt puolen tuntia. 15 minuuttia. Hengittäminen on time lossi. Täällä on uusi mekaniikka. Nää liikkuu silloin, kun sä dashat. Ja sitten tommosia pitkiä palloja. Punaisia palloja. Nää piesut sinne, mihin sä dashat. Sitten tehdään tämmönen temppu. Jos ei osaa tehdä, siinä tuli mennään tänne.
Extended Hyperi. Reverse. Reverse Hyperi. Reverse Extended Hyperi, joo. Jotain semmoista. Joo. Eli nää on ihan hirveä tästä naikki vielä. Pestetään tuohon platformin päälle, että se platformi tulee sieltä alas. Ja sitten sinä aikana, kun se platformi on siinä, niin me dashataan. Ja nyt se reversi tulee siitä, että me niinku dashataan vastakkaisen suuntaan, minne me halutaan. Ja sitten hypätään siihen suuntaan, minne me halutaan. Niin Madeline ottaa sitten aivan hirveän nopean vertikaalisen momentumipiikin siitä. Niin, tässä piti mennä tonne yhden. Ja sitten sen avulla päästään tosi vauhdisti eteenpäin. Nyt pitää Drause hakkee täällä. Ei mene ihan tätä perusreittiä, se on menossa hakkeen kasettia, että päästään tämän kentän B-puolelle, koska joku fiksu on tajunnut, että se B-puoli on oikeasti nopeampi vettää speedrunissa. Ne B-puolet pitää aina aukaista täältä A-puolelta, ja se on jostain syystä nopeampi käydä erikseen täältä A-puolelta hakkeen tuo kasetti ja vettään se B-puoli. Ja mä luulen, että suurin fyysille on se yksi aika iso skippi, joka nähdään varmaan kohta. Se on niin iso skippi, että jos sen epäonnistuu 2-3 kertaa, niin runi ei ole silti kuollut. No, sä voit mennä kokeilemaan sen uudestaan. Täällä on myös bangerin musiikki. Meni muuten B-sidein, tuleeko Stompa mukana? Aa, ehkä mä tuun B-sidein. Joko sä aloitit? Joo. Okei. Okay. Lähetäänpä kokkeille. Bemble. Kyllä. Ja niin kuin huomataan, niin nämä B-sidet on sitten paljon hankalampia. Näissä alkaa olemaan niin kuin aika tarkkoja temppuja, mitä pitää tehdä. Tässä nähdään nyt temppu, eli... No ei sitten. Eli saatu tehtyä tuota skippia. Siinä on tarkoitus siis, että hypätään ihan tuolta seinän viereltä pitkin ja heti kun vaihdetaan ruutua, niin tehdään tosi nopea hyppy siitä seinästä, pausetetaan. Ei tarvi. Ei tarvi pausetta. Jos pausettaa, niin se on vaan niin tavallaan rytmiä varten. Joo. Noin. Ja sitten kuollaan. Ja sitten kun päästään tipahtamaan sieltä reuna ali ja kuollaan, niin peli sanoo, että hei me pää ei softlogatakaan teitä. Siihen, että laitetaan teidät tuohon starttiin, vaan vetään teidät tuohon lähimmälle startille, lähimmälle ruudun connectionille, josta te oikeasti pääsette johonkin eteenpäin. Ja sitten me skipataan tästä B-puolen templestä tai ystävien kesken bemplestä aika iso osa. Mihin tää meni? Nyt meillä valitettavasti El Gatos, niin kuin chatti sanoo tuolla. Ahaa. Käytä minun elkatoterääni. Voi, että olisitte vienyt mun signaalin mieluummin kuin Raus. Elkato, why you do this? Tuossa pitää auttaa aika pitkällä, että se toimii. Mä en tiedä, näkeekö kukaan temppuja täällä ruudista. Nyt näkyy, ei näy. Jääköhän tässä piti tehdä? Mä en tiedä, onko mä ihan väärässä. Menin griidaamaan, ei kansa vain. Meillä on aivan jumalallinen päätuottaja. Se vaan katsoo elkatua tuimasta ja se alkaa toimimaan. Teki se vissiin jotain oikeetakin silleen. Haa. Että silviis. Sä päästän tähän lempeen hauskaan puoleen. Voitaisko me hypätä seuraavaan? Ihan olisi. Oota vielä about minuutti tai jotain. Ei mitään. Ei mitään. Onko tää pakollinen? Nyt tuli jo kotoa viestiä, että jäikö siihen jummiin sinne kommentoimaan runia. Ehkä. Miten? Tässä piti tehdä jotain muuta. On jo. Onko... Olohu. Pitääkö tää tehdä keksi? Mä oon ihan kujalla tässä. Keksi, onko mä ihan väärässä paikassa? Et kai. Oh my. Mä en vaan osaa tätä huonetta. Tämä on aika nihkeä paikka. Tämä on yksi aikojemme huoneista. Nyt ei kyllä ole. Haluatko vinkki? Kun pääset siihen kenttään, niin dashaa heti vasemmalle. Tai siihen ruutun, kun pääset, niin dashaa heti vasemmalle. Just noin. Niin kato, sä saat siitä sen eka alue. Mm-hmm, joo. Got it. Noin. Ui. Mä aivan loin. Oi. Vastaanpa. Keksin vinkeillä. En olisi yksin pystynyt. Nyt me päästään tällä
Miten tämä meni? On hyvä muistella tälleen niin liveänä tässä. Ja sitten siellä on nappi. Siellä on nappi. No onhan se meni. Pääseksi ylös. Joo, tässä saa kyllä backsia tätä. En oo tätä... Tuonne mennä. Okei, mennäpä alas. Siitä on jonkun aikaa, kun menee vaan alas. Alasti, ei kun alas asti. Sitten sinne, jes. Ja nyt tästä pitäis niinku... Roger. Tossa olisi pitänyt käyttää momentumia. Juu, siitä momentumi boostia. Tää oli täällä mahoton teipistä. Unohin tämän kaverin nimi. Ei! Joo. Räbäätä vielä. Bonk. Tässä ruudussahan se tulee se skip. Mä voin tulla kokeilemaan sitä. Joo. Tähän tämä meni. Minä olen ikinä tehnyt sitä ennen. Ja seuraava kenttä. Joo. No niin, joo. Vassaan. Hyvin. Hei, sä sait se skipi. Et mennyt siitä sinne, et jäänyt sinne toiselle puolelle. Koko ajan olit tuossa ruudussa. Sitten tulee Reflectioni, jossa vähän heijastetaan, manifestoidaan omia pahoja tunteita. Sanotaan Padelinille, että... Selvitellään takku. Tässä on uusi mekaniikka, no sulkija. Sulla on tosi hauskoja, että pelaa näppiksellä ja menee 45 asteen kulmaan, niin ne lähtee vähän nopeammin liikenteeseen. Kuulemma, tai kutsutaan myös keyboard-faniiksi tätä vastaavaa. Ja sitten skipataan kutskene. Ja sitten mennään tästä. Noin. Ja tässä tulee semmonen cutscene, kun Madeline näkee vähän unta, unia ja Badelinin kanssa juttelee ja on silleen, että hei, et sä vissiin ookaan ihan hirveä tyyppi ja pitäisikö meidän puhua ja sit Badelin on, että lol ei ja heittää Madelinin alas tältä vuorolta ja nyt sitten Madelinin pitää kohdata omaa Badelin ja se oli vähän semmonen pränkki. Heitin sut vuorolta alas. XD. Tämä oli tuossa Mirror Templessä menossa silloin, kun slotti tuli keskeyttää mun harjoitukset. Ja... Huijaamisen! niin, tästä eteenpäin. Näitä kutsutaan Kevin blokeiksi jostain syystä. Tästä eteenpäin Kevin on vähän vaikeaa. Joo. Näiden blokkien nimet on Kevin Block, koska... Näitten blokkien ääninäyttelijän nimi oli Kevin. Sori, mä puhun kauheasti Stomman päälle. Ei se mitään. Tässä on kans se, että kun pelaajana on vaikea kuulla sohvaa, niin me saatetaan puhua vähän keksin päälle. Ei se mitään. Ei musta mitään järkevää tule. Mä voin antaa Stomballe sitten niin vähän reittivinkkejä. Joo. Kohta pitää hypätä mulle. Okei. Okay. Vähän myöhässä. Ei se haittaa sen tästä korjaamaan. Ei se haittaa. Sinne kerättiin vähän vauhtia. Muistatko mihin tästä? Hauskaa temppiä. Joo. Ja sitten B-puoli Reflectionista flexout tuolle browserille. Hetkinen, tossa ei ole edes tarvinnut edes tuota, muistaakseni. Minkälainen noorpa pellaa? Hop. No täällä kuvassa sanotaan, että mun pitäisi pitää B-flexionia, mutta olen eri mieltä. Rippistä sille. Se B-flexion on aika höpö. Joo, se on kohtuullisen vaikea. Mä oon sitä jossain vaiheessa opetellut, kun oli silleen, että hei, sitä voi säästää 3 sekuntia. Tehdään tämmönen. Noin, joo. Hop, niin joo. Musta tuntuu, että mun muutenkin ei olisi pitänyt ottaa dässi tossa takaisin kanssa. Noin, no en tiedä. Oh, se meni yköisellä. Nice. Ajoituskusi. Mummo naureskelee meille taas. Se on kyllä kovaa mummo nauraa. Tässä on vähän... Mä en tuijottanut tuota Stomban runia, kun tuosta tulee hyvää mielikä. Tässä tulee enemmän semmoista fiilistä, niin kuin tulee se kasuaali pelaaminen mieleen. Vähän just semmoista niin kuin nostalgiointia siihen, kun ekkaa kertaa pelaa tätä. No. Mentiin tältä puolen. Hirveen hyvää mieli. No. Ja niin kuin tässä näkee sen, niin kuin, että minkä takia tämä peli on niin hirveen cozy game. Mutta siellä tosiaan Rause lähestyy jo Badelin ja se hiukset näkyy jo tuolla. Ja se on tosi pitkä fleta. Okei.
Mettiin noin. Tässä tehdään hauska temppu. Lasketaan 6 ehkä. 2, 3, 4, 5. Mä oikein? 6. Joo, sieltä sai Krause otettua momentumia. Nyt sitten tulee tämä tuota... Eija. Eija. Hetkinen, hold up. Konfrontaaminen. Eli... Kohtaus, kohtaaminen. Kyllä. Jälleen näkeminen. Madeline haluaa puhua Badelinin kanssa, ja Badelinillä on paha mieli, pun intended. Ja tuota, sit se ampuu niin, erinäköisillä palleroilla ja lasereilla, ja... Joo. Ja sit kun sen saa tarpeeksi monta kertaa kiinni, niin sit se on silleen, että... LOL XD, minä halusin vain suojella sinä ua. Ja sit Madeline on silleen, että mitä jos hetkinen tehtäis yhdessä tää ryhmätyö XD ja oppii tuplahyppäämään. Kyllä. Tässä on taas tota Airboy Musicin ja kumppaneiden, oho, laserista, tuota, mainos. Sisään rakennettu peli. Tuplahyppi mainittu. On chillisti tossa, että ei kuolla ja... Ois varmaan pitänyt ottaa, mutta mä otan ton... Sitten kun menee chillisti, niin pääsee ennen laseria. Wow. Tässä... jonkun ajan päästä tulee semmonen kohta, missä pitää pysähtyä hetkeksi. Mä sanon sitten. Mä olin menossa ihan oikeaan suuntaan. Tässä jutellaan vähän aikaa. Sitten Badelin sanoo, että en halua. Ja kohta päästäänkin sitten kiikkumaan oikein urakalla. Ollaan me vielä samassa levelissä olla. Joo, ollaan. Tässä pysäytään. Mutta mä kuolin siinä, niin mä pysäytään liikaa. Nyt pysäytään. Noin. Yritän tehdä näitä tässä ja väärässä paikassa. No, täällä se pitää. Joo. Nyt chillisti tässä. Noniin. Ei, tässä oli tuo pikkurako. Korta. Ei sit. Korta mennä lujaan. Oliko hyvin kiusallinen. Mä en enää tota... Jotenkin lihas musti pettää ja mä en enää muista mitä sopii tehdä. Oh my... Okei. Okei. Just noin. Ei hypätä. Hetkinen, tässä kyllä pääsee tästä. Mä tuon niin ahas. Mä menen tuossa. Sitten viimeinen huone ennen kuin päästään vähän lepyttelemään pareille. Eeppinen skippi. Sinne piikkei. Noin. Ja sitten... Ja joo, nyt on Badelin väsytetty, joo, ja se vihdoin suostuu puhumaan. Ja nyt pystyy Krause dashaamaan kahdesti. Kahteen kertaa jokaisen hypyn välillä. Joo, mä saan lisää hiuksia tuolta Badelin lainaa. Joo. Elikkä nyt Madelinin baseline-hiukset muuttuu vaaleanpunaisiksi, ja sitten ekan dashin jälkeen ne muuttuu punaisiksi, ja sitten tokan dashin jälkeen ne on taas violetteja. Just pääsin tonne, ei vielä moikkaamaan sitä. Noniin. Sinäkin taltutit Badelin, niin sä vaan onnistuit siinä huomattavasti nopeampaa kuin Draus. Jep, noniin. Sitten lähtee viimeinen kenttä, eli summitti. Lähdetään kiipeen koko vuori taas alusta loppuun. Ja tässä huomaakin sen sitten, niin kuin tää on tää tuota, Reflexin teema tässä alakuun. Sitten tulee se, ei ole Old Sight, vaan se ykköskentän teemainen 500 metriä. Ja sitten tulee tämä kakkoskenttä, eli Old Sight. Oh. Sitten tulee kolmoskenttä, okay, eli resortti.
Sitten tulee neloskenttä, eli Golden Ridge. Ja sitten tulee... Missä järjestyksessä ne menee? Temple. Ja sitten Templen jälkeen... Noin. Onkin... Vihoviiminen puristus ja hirviä tuuli ja kellä ei oo kivaa ja niin kuin eräs hassu kettumeemi sanoisi, it fucking windy. Hekin windy. No niin, vaan kaupungissa. Hei, mitä mä... Onneksi mä huomasin, että tossa on nuo piikit. Melkein kiipesin suoraan niin. Ei tää kyllä hirveä huono runi oo. Onks se milloin viimeksi pelannut Krausille? Mä tosiaan puoli vuotta sitten ehkä. Oh. Niin, Krausille oli. Kyllä aika pitkä aika siitä, kun sä oot oikeesti viimeksi pelannut tätä. Näin hyvin ne jää lihasmuistiin, kun niitä hinkkaa. Ja on se yllättäen, kun on toistanut samaa kenttää sitten 300 kertaa, niin tosiaan jää. Ei varmaan riitä. Tähän temppu ei tehdä. Mennään jo suolesta. Mitä? No. Mitä? Seuraava osuus. Hetkinen. Ja tässä sitten joka ikisen niinku teeman lopussa on tommonen pieni vähän niinku gauntletti, jossa padelin auttaa hyppimään ja jatkamaan seuraavaan kenttään ja siinä tulee pieni dialogi. Se ei kräpää ja tosta niin sen pystyy heti kun Madelini ja Badelini eroaa toisistaan niin kuin sitä dialogia varten, niin siinä vaiheessa sen pystyy skippaamaan se cutscenein. Ja ne miljoona monituista kertaa, kun on pikkusen liian aikaisin painanut sitä pausea ja sitten laittanut yhden täppäyksen alaspäin ja painanut retryä ja koko screenin uusiksi ja... Se on erittäin raivostuttavaa, erityisesti siinä resortin kohdassa. Joo, se on hyvin harmillista. Varsinkin niin kuin silleen, kun aloittelee, niin sitä ei ihan niin kuin vielä sisäistä, milloin se pitää tehdä. Niin olen katsonut silleen tyyppiä, jotka on silleen kokeillut silleistä, ja siinä on käynyt sillä tavalla, että just tässä pari freimiä ennen kuin ne eroaa toisistaan, niin lähtee hommat. Sitten tehdään temppuja. Tehdään mä uudestaan. No, tehdään mä vielä uudestaan. Tossa tehdään tosiaan tommonen hauska temppu. NYT, eiku. Tietä. Tehdään kolme kertaa sama liike. Eli dashi ja dashi. Vau. Wow. Siis oisit miettinyt tätä pelissä dashi tai just? Ei. No, come on. Silloin... Mamman lihapalot vähän liian isoja. Noin, nyt jopa osaisin mennä tälle puolelle. Mä teetään tyhmää. Noin. Ollaanko me molemmat lihapalossa? Ei se. Mä oon vasta täällä. Näin. On tässä kyllä bangeri musa. Tumitissa on. Mikä on Celesten paras biisi ja miksi se on B-side Temple? Temple on kyllä ihan 5/5. Miksi mä käytin dash? Siellä Trausi käyttää tämmöstä hassua kikkaa, että mennään tuolta vähän niinku kentän alakautta. Ja on huomattavasti miellyttävämpiä striidejä. Sitten kun niinku niihin oppii noin syklit ja bad raidit. Mutta... Tietyllä tapaa, jos ei ole kiire, niin se kasuaali reitti sieltä yläkautta on paljon mukavaa. Pervelistä mun oma lemppari on varmaan toi Into the Heart, vaikka Beyond the Heart. Tässä tää tämmönen skippi, mennään tosta noin. Ei siinäkin. Mansikaan näköisikin voi skipata. Eli ihan valitilla on kyllä, strat. Nyt on kyllä sipulointia itellään. Hei, noin se menee. Sitten kun otetaan tehdä ääs, eli autoscrollille skip. Ja
Sille. Joo, tämä screeni, minkä Drausen veti, niin se on suunniteltu justiin tuolle, että sen pystyy vettämään kokonaan ilman, että siinä on tämä niin sanottu videopelien autoscrollari, eli siinä on laatta, joka kulkee eteenpäin ja sitten siinä laatan perässä kuljetaan, mutta tuo äskeinen screeni on tehty silleen, että siellä on just sopivasti semmosia rakoja ja semmonen tietyn sorttinen reitti, että sieltä pääsee vetämään sen koko kentällä. Ja siinä oli legendaariset kolmesti yhdessä yläviisto. No kerta se tuolta vähän loon. Okay. Tää on harun. Mulla ei yleensä ollut dashi tossa kohtaa, niin oli vähän outon tuntusta. Mitä mä teen? Taas jolla katoo siellä pomppi. Jolla katoaa. Pervelli on ikävä kenttä, koska siinä oppii kaikkea kivaa temppua ja se on ihan hauska, mutta sitten kun siinä ei meinaa oikein kyyneliltä nähdä, että mitä tekee, että se on muutenkin vaikea kenttä. Siinä on semmoista omat haasteensa, niin kuin esimerkiksi sielun täysin murskaa. Mä en oo tainnut Fairwellia vetää koskaan, koska silloin kun mä pelasin tän kasuaalisti läpi, niin sitä ei ollu vielä tuttu. Fairwelli on ihan... Joo. Aivan tosi kauheita. Siitä kiiskippi. Aatin avain. Hetkinen. Mulla meni Fairwelliin varmaan kuusinkertainen aika yhteen kenttään verrattuna minun ensimmäiseen niin kasuaalin playthroughiin. Ahaa. Se on aika vaikea. No. Taitaa olla. Mä oon tästä itse vetänyt kaikki B-sidet ja C-sideistäkin aika monta, mutta sit mä en muista, että mihin. Johonkin C-sidiin mulla tökkäs. Ja sit mä vaan lopetin. Mä voin sanoa, että se Koren C-side on aivan hirveä. Sen verran mä muistan sit. Tämän muuta en muista. Joo, sinne asti en oo päässyt. Mä muistan no comments. Yeah, sinulla on alkoholismi, koska se on periytyvää. Minulla on alkoholismi, koska olen pelannut Celesten Fairwellin. Emme ole samanlaisia. Emme ole samanlaisia. Noin. No sitten viimeinen no venytys. Mä oon vasta lihapulla pestoilla. Ikeassa. Kyllä. Tässä on tämmöisiä lippuja, ei ole huonetalan sitten, että on pari kappaletta, jotka on myöskin save pointteja, mutta pääosin save pointteina toimii nää liput täällä. No, ei muuta kansi tippua. Joo. Tämä on vähän kivullinen. Tämä summitin tai mikä tää leveli nyt onkaan, niin tää lihapulla se section, lihapulla osio on paljon helpompi. Vaan sen, että tuon ylimääräinen dash, niin se ei välttämättä rippaa ihan niin helposti. Niin, no se varmaan tekee. Mä nyt jäin tänne sohvalle koko runin ajaksi. Tää on kiva peli. Ihan kohta on kotoa. Terkkuja koirille ja avovaimolle kotiin. Mä tiedän, että te katsotte kuitenkin pitäisi. Mutta saatiin kuin saatiin Celestia tähänkin vauhtijuoksuun. Ei mennyt Celeste. Mä mietin, että pitäisikö ottaa semmonen, että otetaan jonkunnäköinen läjä ihmiseen, joka on tämä runnannut tai tätä runnannut ylipäätänsä, ja jokainen juoksee yhden kentän. Mitä, Celeste viesti? Joo. Vauhtistiimin Celeste viesti. Mä voin lopuksi tätä feestä. Joo. Joo. Ekaala. Otapa kuvaa. Mä en saas kuolla tää. Noniin. Kuuluisat viimeiset sanat. Kärpäät. Hei hei.
Tää on haastateppu. Mutta jos ikinä jonkun indie-peliin aiotte hommata ja tykkäätte platformereista, niin oikeasti pelaattaa se leesti. Tämä on aivan ihana peli. Sitä mä muistan, että mä, se piti tehdä näin. Mähän tosiaan aloitin Celestin uraani, joo. Sillä, että mä ajattelin, että ei mulla kyllä kiinnosta Celestin runnauttaja näyttää niin silleen niin itseään toistavalta. Tässä pitää vaan opetella asiat ulkoa. Ja sit mä rupesin runnaan tätä niin sitten puolivahingossa. Tää oli oikein hauskaa. Rausea ei kannata koskaan niin kuin myöskään suostutella runnaamaan sitä peliä, mitä sinä itse tykkäät runnata. Koska joku kaunis päivä se on siellä leaderboardilla 20 sekunnin sadasossaa sinua eellä. Niin, no me, mutta siis... päivänä seuraavana perjantaina. Ananaksellahan kävi Messingerin kanssa silleen, että Rause vetäisi jonkun puoli sekuntia paremmalla PB, mitä sillä oli. Ja sitten seuraava runi siitä, niin jollain parilla minuutilla ohi ja... Eikä se nyt niin paljon ollut. Se on mun mielestä edelleenkin sillä tavalla, että se on... Meidän runit on silleen niinku... rehdisti mitattuna mun mielestä about samaa... Rehdisti pitää tappaa himoa. Joo, kyllä. Rehdisti mitattuna, mä en muista oliko Ananaksella edelleenkin tavallaan niinku... Jos se olisi PC:llä, niin jos. Sitä olisi E:llä. Mutta koska se on Switchillä, niin siinä ei ole autosplitteriä käytössä, niin tuota, tässä on muuten viimeinen venytys tässä nyt. Mä en saas kuolla tässä, tää ois vähän luo. Joku laittaa Drauselle sieltä se. Mulla on kohta aika, eikä aika. GG. Jee. Se oli melkein. Mä olin sanoimillani, että tässä menis se tota 42 minuuttia. Se on in-game-ajassa, mutta ei se ihan RTA. Aika hyvä. Kaikki liian hyvin, minkä on pojat olivat päällä. Joo. Kello. Tompa, nice. Tompa te saitte jo. Häh? Te voititte jo. Mä voitin. Tompakin sai 41 minuuttia ja 29 sekuntia. Joo. Niin, mitäs tässä nyt? Joo. Mä en tiedä, mä tulin sanomaan pelaa säleistä. Tuli paljon tota, mitä meillä näyttää kello. Siis, kello niin kuin... on 23.58. Saatte sitä tulla. Joo. Mulla oli tarkoitus lähteä tuohon oman tuottajan vuoron jälkeen, ja sitten me näin, että täällä pelataan ZZ-seleistä. Mä jäin tähän. ZZ-seleistä mainittu. Ihan, on kiva peli. Ihan hauska oli pelata tähän asti. Olihan se. Mä jätän tähän. Kiva päästä näin pitkästä aikaa pelaa vähän ZZ-seleistä. Kyllä. Mä voin lähteä tämmöseen runiin any day, että mä saan ottaa sut kiinni aina chapterin välissä. Oliko täällä se? Ja vois kattoo kakkua. Se on. Voitte vertailla kakut vielä. Joo. Vertaillaan kakuun koko. Joo. No niin, joo siellä oli. Joo. Tompa no, voitti. Kuinka monta ruumista pitää uhrata, että saa tommosen kakun? Aika monta. Tuota, 5170 kuolemaa tällä seipaan. Joo, mä kyllä siis niinku, mä en pysty oikeastaan sanomaan mitään tuosta niinku kuoleman määrästä, koska tota ihan pikku hetki, niin mä saan tätä laittua tuolla mun saveen. Täällä on tosiaan semmonen kevyt 49 000, ja tää ei välttämättä ihan synkassa vielä. Sitä on pari kertaa tullut kuultua tässä. Joo, siinä oli Celeste. Tässä kiivetään vuorta ja pidetään hauskaa, kerätään kasetteja ja löydetään uusia ystäviä. 26 min. Joo. Joo, lähdetään me pois. No missä mennään pois? Joo, mennään taulun. Siellä on ehkä joku peli. GG ja GG. Kiitos tästä.